Joo, kiitos arvoisa puheenjohtaja. Hienoa, että valtuusto on nyt vihdoin herännyt tähän turvallisuuskehitykseen. Se, mikä on ikävää, on se, että me ollaan päästetty Vantaalla tilanne tähän tilanteeseen, jossa poliisi toteaa, että Vantaa on Suomen turvattomin kunta. Mä toivoisin, että arvoisat valtuutetut ja kaupunginjohto ennakoisi jatkossa tällaisia asioita aikaisemmin, että me ei päästäisi tällaiseen tilanteeseen, missä sitten ruvetaan paikkaamaan sitä tilannetta siinä kohtaa, kun ollaan jo Suomen huonoimmassa tilanteessa. Turvallisuus yleisesti on perusarvo ja kaiken niin pohja elämässä. On vaikea rakentaa elämää sellaiselle pohjalle, jossa turvattomuus on koko ajan läsnä. Nykyinen vakava turvallisuustilanne koskee jo suurta osaa Vantaata, erityisesti Länsi-Vantaata, Myyrmäen, Kivistön alueita. Mä olen itse henkilökohtaisesti Martinlaaksossa asunut toistakymmentä vuotta ja nähnyt sen ihan konkreettisesti, mihin se on mennyt se tilanne siellä, eikä se ole hyvä. Mä toivon todella, että asia otetaan nyt konkreettisesti ihan kaikessa suunnittelussa huomioon, eikä jätetä pelkän puheen tasolle. Mitä turvallisuustilanteelle voidaan tehdä, niin mun mielestä siihen on kaksi erityyppistä tointa. Toinen on nopea valvonnan lisääminen, mistä puhuttiin tässä aikaisemmin jo, ja sitten toinen on hidas toimi, mikä vaikuttaa pitkällä aikavälillä, ja se on kasvatuksellinen ja koulutuksellinen. Meidän tulisi ottaa konkreettiseksi tavoitteeksi nostaa Suomen turvattomin kunta Suomen turvallisemmaksi. Kiitos. Kiitoksia.